Mitä? Saatiin yksi pistettyä veineihin kiinni. Ai. Pikkuhiljaa. Au. Ai, kaikki kuoli siihen. Ai, druiditkin vissiin delaa tässä saman tien. Ärsyttävää patskaa. Manafiidiä, no ei oo manafiidiä enää missä. Noihin äkkiä ja mitä pikimmiten Phantom Forcesi. Noin. Nyt menee kyllä ryhmät sekas. Tossa on niitten tyyppiä, siellä on yksi. Noin. Huh. Ja veikkasin, että olisi tullut kuolema tässä. Ei tullut vielä. Lähellä se oli. Tonne ei oo kyllä mitään sanaa enää. Unikornio. Shit, man. On mun manakin. Oi, tossa on kato vieressä mana. Jaa, siellä olisi yksi semmonen armori. No, joo. Tota kyllä ei saada enää. Ikävä kyllä. Ei missään ja mitenkään. Ihan liikaa noita reittejä vastassa. Pulluja saa olla, mut ei noin uhkarohkeet sentään. Ne on sit tehnyt meidän tyypeistä kyllä selvää jälkeä. Vaikka, no, en mä tiedä, kyllä mä varmaan olisin no, tuolla summu-elementaali tajalla varmaan voittanutkin, mutta ei oo varaa enää semmosia. Semmosia menetyksiä tässä vaiheessa. Tääkin haiskaltaa mission faililtä moneen otteeseen. Joka ei toivottavasti kumminkaan tapahdu. Naps! Hyökätkää kahteen kertaa. Yllätys! Noin. Minäkään pääse hyökkäämään vielä. Vedetään doi. Ei hyökätä. Pidetään niin kauan piilossa noita unikorneja, kun pystytään. Au. Iskee kovilla. Ja uudemman kerran, koska kaksi kertaa pystyy käyttämään. Nyt hyökkäsin väärää tyyppiä vastaan. Uudestaan se Phantom Forcesi. Icebolt on mun temen matsin avainkortti, jolla päästään sitten. Hei, nyt voidaan käyttää Circle of Winteri tonne. Moi. Hyvä. Kirjaimellisesti hiki. Nyt on vähän hiki. Pelattu niin kauan, että ja vieläkään lähelläkään voittoa tästä kentästä. Nyt pääsit hyökkäämään noin. Hyvä. Saadaan pois ne. Ja sitten vielä toi. Huh. Ne kaatui maahan ja lyödettiin. Naps. Aha. Selvä. 16 diviliä sitten. Selvä. Ei kuulosta kovin helpolta. Viien pakeissa vielä. Oi, pahalta näyttää. Se on se sammon elementaali, jolla nää tapetaan. Ei mikään muu. No niin. Totta kai tyhäkkättä niin. Ai, Vespormi ei yhtään mitään näitä vastaa kyllä. Saatte lukituksen, niin teitte sitten mitä tahansa vahinkoa takaisin. Ota pois vaan. Hyvä. Ai kun ne kiusaa noita. No, nyt vedetään Phantom. Phantom Forces. Siellä. Noin. Niitä vastaan kiitos. Saatte tapella. Hyvä, missi.
harmillista saatiin kyllä tappioita tässä vaiheessa noitten unicornien kannalta, mutta jos tää näin menee, niin ei tässä suurta hätää vielä ole. Noin. Hyvä missi. Mahtava. Hyökkänyt Phantom Force vastaan. Hyvä. Idiot. Idiot. Noin. Päästiin läpi. Oh, Silver Unicorn, ei. Demons move quickly. I run to defend Tiru. Haste, haste, and more haste. Älä nyt sano, että sillä on joku vihun armeija vielä. No ei onneksi on mikään kovin paha. Toivottavasti ei oo. Perkele, kaiken toi jälkeen, jos nyt tänne kuolen, niin sit tulee kyllä turpi. Concentrate, concentrate. Tää on pakko voittaa. No se ei auta mitään kyllä teitä. Saatte omat nightmareit. Nightmareit kun noin Hell Chargerit pois. En otakaan, jos tulis blindness. Vitsi. Hyökätä ei vasta. No hyvä, saatiin 3 pois. Sekin oli jotain. Haste, haste and more haste. Niin kuin se sano. Koitetaan taas tommoista strategiaa. No. Ois pitänyt melkein arvata. Fireball seuraava. Ei. Nyt tullu blindness, hyvä. Tuota mä hainkin. Haa, katsotaas. Hyökkää vain vasta. Nyt on vasta menetettiin yksi tommonen. Samperin Ancient Rentti. Kauan on kyllä kestänyt, kieltämättä. Ouch. Pakko se on turvautua tuohon. Se on vähän semmonen varmuusasia toikin. Ihan varmuuden vuoksi otetaan, ettei turmio tule. Noin. Harmi vaan, että menettiin noinkin älyttömästi tätä silvijunikonia. Menetetään vieläkin. Noin. Sitten kuolee noin. Ja lopulta sitten vielä... Sainko mä yhdellä taijalla tapettua nuo kaikki? En ihan. Melkein. Se tappoi kaikki silmiurikon. Ouch. Mulle jäi 5 Ancient Renttiä ja 1 ainut Master Hunters. Ja peli ei vielä ole ohi. Ja sillä on tommonen armeija. Oh no. Oh no, fucking no. No. Se tappaa Tierun. Oli muuten aika surkean näköinen. Katsiini siinä. Something right to send you here, but as usual, he was too late. Do not speak ill of the dead. I will speak ill of anyone who deserves it. Besides, I go to join him in the afterlife, where we can trade insults. Listen, I must be quick. I found out that Karbaleth laid his mark on an infant born on the day of the eclipse some 20 years ago. Marked? How? Don't interrupt. That infant was Queen Isabel. Kabbalah's plan is to force her to bear a child. And that child
is the one we must worry about. He will be the demon messiah, able to walk Ashan like a human, yet wield the power of chaos magic. A living apocalypse. Indeed. Now listen. I have put the last of my energies into an artifact, a scroll. Use it in a rite. A rite that must be performed on Isabel by a powerful mage to purge her of Carbaleth's taint. But I am no sorcerer. Find one. A great one. Go to the Silver Cities and start with Zir, the son of Cyrus. First, get the scroll I made and the heart of the griffin from that succubus. Then, get word to Zir. It doesn't sound easy. Nobody said it would be easy. You're Ashan's last hope. Now.